and just wave and say goodbye and let you live without a monster like me. Et jos me mallattais tauluja kahdestaan, oisko aiheena rakkaus vai kuolema? Ja jos värit loppu kesken, niin ooks valmis jatkaa? Ne loppuu vielä huomenna. Ne taulut oli kauniita, sääli ettei niistä tullu ikin valmiita. Eikä päästy yhdessä tätä